Ilmoitetaan, että edustaja Uusi Paavalniemi on tänään ilmoittanut eronneensa keskustan eduskuntaryhmästä ja liittyneensä perussuomalaisten eduskuntaryhmään. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä paikalla olevalle ministerille. Pyydänkin nyt ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Ja pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla olevalle ministerille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Siirrytään ensimmäiseen kysymykseen. Edustaja Viitamies. Arvoisa puhemies, on aivan pakko palata vielä tähän koko Suomea kiusanneeseen jätevesikeskusteluun. Olemme viikkotolkulla saaneet seurata uutisointia siitä, mitä tässä asiassa tullaan tekemään tai ei tulla tekemään, ja keskustelu käy entistä monimuotoisemmaksi ja kummallisemmaksi. Tämä epäselvä tilanne aiheuttaa ihmisissä hämmennystä ja harmitusta. Kävimme joitakin viikkoja sitten tässä salissa välikysymyskeskustelunkin asiasta, mutta senkään johdosta tai seurauksesta ei tässä asiassa ole näyttänyt tapahtuneen juuri mitään. Kysynkin nyt teiltä, arvoisa ympäristöministeri, tuntuuko teistä siltä, että tämä asia on nyt hyvässä hoidossa? Hyvä kysymys. Ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, kyllä tämä asia on parhaassa mahdollisessa hoidossa, etenkin nyt, kun se on täällä eduskunnassa keskusteltavana ja katsottavana. Paras tapa meille kaikille vähentää sitä hämmennystä, johon kysyjä viittaa, on pyrkiä viemään eteenpäin ja antamaan ihmisille oikeaa tietoa siitä, mitä heiltä odotetaan näiden jo vuonna 2003 annettujen säädösten valossa ja mitä heiltä ei odoteta. Ja päivittäin tuolla julkisessa keskustelussakin näkee kosolti edelleen täysin väärää informaatiota siitä, ja sen takia meidän pitää voimia yhdistää oikean tiedon levittämiseksi. Ja siihen tietysti eduskunnan myöntämä määräraha myöskin neuvontajärjestelmään on omiaan tuomaan lisähelpotusta. Asiaa koskeva lakiesitys on eduskunnassa tällä hetkellä perustuslakivaliokunnan ja sitten ympäristövaliokunnan pöydällä, ja odotan tietysti mielenkiinnolla, mitä sieltä todetaan. Ja tähän kokonaisuuteen myönnetään lisäkysymyksiä. Edustaja Viitamies. Arvoisa puhemies, hyvä ympäristöministeri, te ette nyt kyllä voi mennä tässä asiassa eduskunnan selän taakse. Tämä asia on ollut teidän valmistelussanne, ja te voitte sille asialle tehdä jotakin, ihan mikäli teillä tahtoa siihen riittää. Aamulehti epäili eilen, ettei tälle jäteasialle halutakaan tehdä mitään siitä syystä, että valtio joutuisi maksamaan korvauksia niille ihmisille, jotka ovat investointeja jo tehneet. Mitä mieltä olette tästä? Onko näin? Ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, niin kuin totesin, niin nämä säädökset on annettu vuonna 2003 ja ne ovat olleet voimassa vuodesta 2004 alusta lähtien. Koko tämän vaalikauden hallitus on pyrkinyt voimakkaasti järkeistämään ja huojentamaan näitä säädöksiä, opastamaan niiden oikeaan toimeenpanoon, jotta vääriltä ja ylilyöviltä investoinneilta vältyttäisiin, mutta jotta jätevesien käsittelyn parantaminen myös haja-asutusalueilla voi määrätietoisesti edetä. Tärkeintä näiden säädösten valossa on se tavoite, josta ymmärtääksemme olemme kaikki yhtä mieltä. Se, että jätevedet pitää käsitellä, että omaa talousvesikaivoa ei liata muita vesistöjä ja yleensäkin parannetaan oman lähiympäristön tilaa.
mutta arvioiden mukaan yhtäkkiä radikaali lainsäädännön tai säädösten muuttaminen voi synnyttää ainakin tietyissä tapauksissa valtiolle myöskin korvausvelvollisuuden siitä, että kansalaiset, jotka ovat toteuttaneet toimenpiteitä ja joilla on oikeus luottaa lainsäädännön tiettyyn jatkuvuuteen, niin voisivat kyseenalaistaa sitten sen, jos yhtäkkiä kaikki romutettaisiin, että onko heille syntynyt korvausoikeus. Ja edustaja Heinäluoma. Arvoisa puheenjohtaja, tämä on nyt varsinkin tämän viikon keskustelu kyllä todella hämmentävää, kun on saatu lukea lehdestä, että tämän asian käsittely ei enää hallituksessa olisikaan ympäristöministerin vastuulla, vaan että se on siirtynyt jo pääministerille. Ja samaan aikaan tulee yhä uusia uutisointeja, että tässä on tämmöinen iso kapinaliike, jota keskustan ex-puoluesihteeri Korhonen on organisoinut keskustan sisällä, ja jossa todetaan, että tämä koko laki pitää laittaa uusiksi ja vetää nämä hallituksen muutosehdotukset pois. Samaan aikaan eilen voitiin kuulla tieto siitä, että ympäristöneuvos arvioi, että tämän lain kustannukset olisivat niinkin roimat kuin 1,5 miljardia euroa. Ja arvio oli, että jos tätä muutettaisiin niin, että mentäisiin pelkästään tällä vesistön lähellä olevilla kiinteistöllä, niin säästyisi huomattavasti rahaa. Mutta jään kysymään tätä poliittista puolta, ministeri Lehtomäki, että onko tämä teillä tämä asiahoito, vai onko tämä nyt siirtynyt keskustan pääministerille, keskustan puheenjohtajalle, vai johtaako tätä koko jätevesiasiaa? Ja vastaukseen ministeri Lehtomäki. Esityksiä, joita tänne eduskuntaan tai muualle tuodaan, niin johdan minä. Minä olen antanut, tai minun esityksestäni hallitus on antanut yksimielisen ympäristönsuojelulain muutosesityksen, joka on täällä eduskunnan käsittelyssä. Ja se, että minä haluan odottaa perustuslakivaliokunnan lausuntoa, niin ei ole eduskunnan selän taakse menemistä, vaan käsitykseni mukaan perustuslain mukaista toimintaa, jossa tulkinta perustuslain mukaisuudesta on vain ja ainoastaan perustuslakivaliokunnan käsittelyssä. Minulla on valmius toimia, kun eduskunta parlamentaarisen järjestelmän mukaisesti antaa osviittaa, että miten se tilannetta tulkitsee ja haluaa toimittavan. Nämä kustannusarviot näytetään heittelevän julkisuuteen kaikenlaisia arvioita. Se lakiesitys, joka täällä eduskunnassa on, joka sisältää ikäihmisten kohdalla tämän poikkeamisen tai heidän vapauttamisensa, niin tuntuvasti vähentää niiden kiinteistöjen määrää, jotka ovat näiden määräysten piirissä, ja se viimeisin arvio ministeriön puolella on alle 1 miljardissa eurossa kokonaiskustannukseltaan, siis seuraavan lähes 10 vuoden aikana. Ja edustaja Huovinen. Arvoisa puhemies, kyllähän tästä kaikesta jää vähän sellainen mielikuva, että kuinka hyvässä hanskassa lainsäädäntötyö hallituksella on, kun alkaa tulla useita esityksiä, jossa hallitus antaa esityksiä ja parin päivän päästä samainen ministeri ilmoittaa, että juu, kyllä sitä voi sitten muutella. Että kuinka pohdittuja nämä esitykset sitten aidosti ovat? Ympäristövaliokunnan puheenjohtajana olen kyllä hieman huolissani tämän asian jatkokäsittelystä, koska meidän pitäisi saattaa tämä sotku nyt sitten johonkin säälliseen lopputulokseen. Ja hämmentäjiä tuntuu olevan nyt eduskunnan sisällä ja ulkopuolella valtaisa määrä. Ihmiset ovat hämmentyneitä, mutta haluan kysyä teiltä, ympäristöministeri Lehtomäki, ettekö ole lainkaan huolissanne siitä, että tämä hässäkkä itse asiassa jumiuttaa koko jätevesien käsittelyn maaseudulla ja aiheuttaa näin ympäristölle valtaisan kuorman? Ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, tähän saakka te olette oppositiosta olleet sitä mieltä, että on hyvä, jos hallituksella on korvia kuunnella eduskunnan tahtoa. Nyt se ei sitten kelpaakaan. Tähän saakka te olette myöskin halunneet, että eduskunta saa käydä sisällöllistä keskustelua tästä asiasta, ja se voi tapahtua johtamassanne valiokunnassa tämän lakiesityksen myötä. Että siinä mielessähän niin kuin yleensä parlamentarismissa pidetään ihan myönteisenä asiana, että on toimintavalmiutta. Minusta on hyvä sen keskustelun valossa, että täälläkin on, että eduskunnalla on mahdollisuus tätä kysymystä pohdiskella, mutta siitä olen kysyjien kanssa samaa mieltä ja on selvästi nähtävissä, että jätevesikäsittelyn toimeenpano edistäminen on täydellisesti tai lähes täydellisesti pysähtynyt sen poliittisen keskustelun takia, joka tähän asiaan liittyy. Ja se on valitettavaa. Ja lisäkysymys, edustaja Tiusanen. Herra puhemies, omasta puolestani haluan tukea ympäristöministeriä siitä lähtökohdasta, että teidän päämääränä on huolehtia vesien puhtaudesta, jätevesien puhdistamisesta, ja se on tärkeä asia. Ongelma on se, että ihmiset eivät tiedä, missä mennään, mitä heidän pitäisi tehdä, ja siinä on tiedon puute, resurssien puute sen tiedon välittämisessä.
Ja tässä tiedämme, että selvitysmies on tässä asiassa ollut liikkeellä. Hän on esittänyt jopa 5 miljoonaa euroa vuodessa tämän asian eteenpäin viemiseksi. Nyt on 1 miljoona. Arvoisa ministeri, mitä mieltä olette siitä, jos esimerkiksi perustuslakivaliokunnan lausunto lähtee siitä, että tämä hallituksen esitys ei sisällä kylliksi valtuuksia tämän asetuksen 542/2003 toteuttamiseen, niin olisitteko valmis tuomaan sen asetuksen lain muodossa eduskuntaan? Ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, ei minulla ole mahdollisuuksia eikä haluakaan etukäteen spekuloida, että minkälaisen ratkaisun perustuslakivaliokunta tässä asiassa tekee, mutta niin kuin totesin, niin minulla on täysi valmius toimia, niin kuin tietysti kaikilla muillakin tässä maassa pitää olla mahdollisuus toimia sen mukaisesti, mitä perustuslakivaliokunta asian perustuslaillisesta puolesta lausuu. Lisäkysymys, edustaja Räsänen. Puhemies. Tuossa taannoisessa välikysymyskeskustelussa vaadimme asetuksen kumoamista ja sen korvaamista sellaisella lainsäädännöllä, jossa painopiste olisi aidosti nimenomaan siellä vesistöjen suojelussa, mitä se ei nyt tämän asetuksen puitteissa valitettavasti ole. Ja jäin ihmettelemään sitä, että te ministeri Lehtomäki piditte suurimpana ongelmana tässä tätä oikean tiedon jakamista, vaikka kyllä se ongelma on tuossa itse valuvikaisessa asetuksessa, epäonnistuneessa asetuksessa. Ja kyllä me kaikki tiedämme, että enemmistö hallituksen oloissa näiden esitysten merkittävä muuttaminen ei tapahdu eduskunnassa, ellei hallitus anna siihen suostumusta, ja siksi kysyn, että oletteko nyt todellakin valmis myöntämään virheen tässä epäonnistuneessa asetuksessa ja antamaan esityksen, jolla se kumotaan ja tuodaan lainsäädäntöön. Ja ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, missään tapauksessa olen valmis sellaiseen tulkintaan, että tämä voitaisiin tai pitäisi tuosta vaan kumota. Tässä on meillä perustavaa laatua oleva erimielisyys. Teidän mielestänne omaa lähiympäristöä ja naapurinkin tonttia saa sotkea, kun taas minun mielestäni säädökset ovat aivan kohdillaan siinä, että omaa talousvesikaivoa suojellaan, omaa lähiympäristön tilaa pyritään parantamaan, ja vesistöjen suojelu on osa näitä säädöksiä, mutta ei koko osa tätä todellisuutta, ja sen vuoksi en pidä hyvänä, että lähdettäisiin jotenkin ajattelemaan sitä vain hyvin kapeasti, pelkästään vesistöjä ajatellen. Ja edustaja Vistbacka. Käsitykseni mukaan tiedotus on ontunut jätevesiasetuksen suhteen aika ongelmallisella tavalla, esimerkiksi saostuskaivojen kalkituksen suhteen. Eli itse olen ymmärtänyt, että oikean kalkituksen jälkeen saostuskaivot voitaisiin tyhjentää pelloille. Arvoisa puhemies, olisin tiedustellut arvoisalta ministeriltä, eikö tämänlaatuinen tiedotus oikealla tavalla olisi synnyttänyt maakuntiin uusia yrittäjiä, ja sen kautta tämä ongelma monelta osin olisi voitu välttää. Ministeri Lehtomäki. Puhemies, niin kuin totesin, niin olen omasta puolestani pyrkinyt, ja nyt eduskunnan myöntämillä määrärahoilla luomme myöskin laajempaa neuvontajärjestelmää siihen, että kiinteistön omistajilla olisi mahdollisuus saada laitevalmistajista riippumatonta neuvontaa omalla kiinteistöllään siitä, että mitä kannattaisi tehdä ja mitä ei. Toivotan myös perussuomalaiset riemumielin mukaan tähän oikean tiedon jakamiseen, mistä ei teille tähän mennessä kyllä pysty kiitosta antamaan. Mutta uskon, että meidän, joilla on linkitys haja-asutusalueelle, niin yhteinen intressimme on tukea niitä ihmisiä tekemään juuri sitä, mitä haja-asutusalueiden asukkaat, niin kuin muutkin asukkaat, haluavat tehdä. Eli pikkuhiljaa viedä ympäristön suojelun tasoa eteenpäin, mutta mahdollisimman oikealla ja kohtuuttomuudet välttävällä maalaisjärkisellä tavalla. Edustaja Kalli. Arvoisa puhemies, kaikkein tärkeintä tässä asiassa on se, että me kykenemme turvaamaan sellaisen lainsäädännön, että ihmisillä jatkossakin on mahdollisuus valita asuinpaikka joko taajamasta tai haja-asutusalueelta. Ja siksi tämä keskustelu, joka on käyty ja jota käydään, hämmentää niitä ihmisiä, ja he uskovat, että käsitelläänkö heitä eri tavalla, onko heillä suurempia velvoitteita, ja kysynkin ministeri Lehtomäeltä, että mitä mieltä te olette, onko tämä keskustelu
heikentänyt sitä mahdollisuutta, että jatkossa haja-asutusalueella ei olisi sellaista imua ja mahdollisuutta asua kuin tällä hetkellä? Ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, en usko, että tämä keskustelu sinänsä, mutta on siltäkin osin tärkeää, että jätevesien käsittely on kaikkialla hyvässä kunnossa, että se antaa yhden mahdollisuuden entistä laajemmin ja entistä paremmin varusteltuun asumiseen esimerkiksi vesistöjen rannalla, kun nämä asiat ovat kunnossa. Edustaja Satonen. Arvoisa puhemies, suomalaiset haluavat huolehtia ympäristöstään. Se koskee myöskin tätä jätevesikysymystä, mutta on tietysti niin, että kyllä ympäristöhyödyt ja kustannukset täytyy olla jossakin suhteessa toisiinsa niin kansantalouden tasolla kuin myöskin yksilöllisellä tasolla siellä kotitalouksissa. Ja se on ollut se syy, minkä takia myöskin meidän puolelta on haluttu uutta asentoa tähän kysymykseen. Sen lisäksi on erittäin tärkeää se, että jos kansalaiset tekevät heille mittavia investointejaan, että he voivat olla varmoja, että ne ympäristöhyödyt myöskin saavutetaan, että ne laitteet toimivat ja että saavutetaan ne tavoitteet, mihin pyritään. Ja jos tästä on epäselvyyttä, niin se vie uskoa tältä järjestelmältä. Kun tämä asia on nyt eduskunnassa, niin kysyn ministeriltä, onko teidän mielestä järkevää, että eduskunta vie tätä asiaa siihen suuntaan, että todelliset ympäristövaikutukset arvioidaan nykyistä tarkemmin ja suhteutetaan ne vaadittaviin järjestelmiin. Ja ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, itsekin eduskunnan jäsenenä luotan kovasti siihen viisauteen ja harkintaan ja osaamiseen, jota tässä porukassa on, joten en halua turhan tarkasti olla sitä etukäteen viitoittamassa. Muistutan vain kysyjää siitä, että tämä hyötyjen ja kustannusten välinen suhde vaihtelee kovasti kiinteistöittäin. On paljon niitä kiinteistöjä, joissa pikkusen jo vanhaa järjestelmää entraamalla muutamalla sadalla eurollakin saadaan uusia määräyksiä tai vuodesta 2003 voimassa olleita määräyksiä vastaava käsittely. Ja sitten taas joitakin kiinteistöjä, joissa entiset vanhat systeemit ovat niin vanhoja tai huonosti toimivia, että on huomattavan kalliista investoinnista kysymys. Joten yksi asia, joka niin kuin hankaloittaa tai monimutkaistaa tätä asiakokonaisuutta, on juuri se, että ratkaisut ja tarpeet riippuvat kiinteistön omista ominaisuuksista aika paljon. Edustaja Koski. Puhemies. Tämä jätevesikysymys liittyy siihen sarjaan, jossa sekä tämän talon sisältä että ulkopuolelta on lainsäädäntöön tässä talossa kohdistettu arvostelua. Lainsäädännön puutteisiin on kiinnitetty huomiota. Kun on harva ministeri, joka on kokemukseni mukaan eduskunnan valiokuntien tahtoa vastaan toiminut, tai sen mukaisesti toiminut, niin haluan kysyä nyt ministeri Lehtomäeltä, jos valiokuntatyössä tulee oleellisia muutoksia teidän tekemään esitykseen, oletteko valmis tulemaan niihin myönteisesti mukaan? Ja kun tämä asetuksenantovaltuus ei ole eduskunnan käsissä, jos asetukseen tulee muutosta, niin eikö olisi järkevää, että se asetus toimitettaisiin eduskunnalle samaan aikaan, kun lainvalmistelun käsittely käydään? Ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies. Minun on kovin vaikea lähteä etukäteen spekuloimaan sitä, että mitä täällä eduskunnan käsittelyvaiheissa tulee. Käsittelyn pohjana on tietysti hallituksen yksimielinen esitys ympäristönsuojelulain tiettyjen pykälien muuttamisesta. Mutta on selvä asia, ja kun tämä kysymys on saanut sellaiset mittasuhteet kuin se on saanut, että jos eduskunnassa löytyy laajaa yksimielistä näkemystä siitä, että mihin suuntaan säädöksiä pitäisi kehittää, niin parlamentarismin hengessä minulla on kyllä valmius toimia sen mukaisesti. Edustaja Tennilä. Puhemies, arvoisa ministeri, mitä tiukemmin te itsenne tähän Enestamin jätevesiasetukseen sidotte, sitä makeammin Soini nauraa matkalla hyyskään. Sillä tässä on pohja, joka ei pidä. Vetäkää vessanpöntöstä alasta tämä asetus ja tehdään uusi, sellainen, joka kohtuullistaa nämä vaatimukset. Ja kun rannolla asuviakin on, niin siellä pitää mennä niitä pienituloisia vastaan. Tämä sosiaalisuus teidän esityksestä puuttuu kokonaan. Pitää antaa rahaa niille pienituloisille ihmisille, että ne pystyy laittamaan ne laitteet, joita sitten edellytetään. Kohtuullisuutta ja pienituloisten ihmisten osalta vastaan tuloa. Miksi se maalla pitää olla niin, että siellä pitää ihmisen itse maksaa kaikki? Jos puhutaan laajakaistasta, niin maksa 10 000 euroa, että saat laajakaistan kotiin.
jätevesiasetus, 10 000 euroa, että tämä homma hoituu. Joku kohtuus tähän pitää tulla, ja siitä teitä moititaan nyt, että te ette välitä sitä ihmisten todellista tilanteesta, sitä pienituloisen ihmisen tilanteesta yhtään. Keskustaan piti olla ministeri köyhä. Lehtomäki. Arvoisa puhemies, keskustan lisäksi myös koko hallitus on köyhän asialla. Kysyjä tietää erittäin hyvin, että juuri ne ehdotukset, joita hallitus on tähän taloon tuonut, niin kohtuullistavat ja järkevöittävät ja antavat suuntaviivaa siitä, että millaisissa tapauksissa pitää erityisesti näitä poikkeamismahdollisuuksia soveltaa, ja siinä nämä sosiaaliset suoritusesteet, pienituloisuus ovat keskeisiä perusteita. Tämä on nimenomaan kohtuullistava ehdotus. Samoin kuin edustajankin mielestä varmastikin se, että sellaisten ikäihmisten, jotka mahdollisesti asuvat kiinteistöllä enää vaan aika lyhyen ajan, niin heidän vapauttamisensa näistä määräyksistä, hän on nimenomaan tätä peräänkuuluttamaan ne kohtuullistamista, jolla on merkitystä varmasti myös pohjoisessa Suomessa. Ja vielä edustajat Hoskonen ja Viitamies, edustaja Hoskonen. Arvoisa herra puhemies, saanen huomauttaa ympäristöministerille Lehtomäelle. Yhdessä puheenvuorossanne äsken sanoitte, että maaseudun ihmiset sotkevat omat pihansa ja jopa naapurin pihansa. Mielestäni tuollainen väite maaseudun ihmisistä on loukkaava. Maaseudulla ihmiset ovat osanneet elää vuosituhansia siistissä ympäristössä ja osanneet hoitaa asiansa. Mutta miksi tässä, kun on selkeästi tiedetään, että jätevesiasetuksessa on selkeät ongelmat. Ministeri Jan-Erik Enestam tuli reilusti julkisuuteen ja totesi, että häntä harhautettiin. Asetuksen perusteet ovat mitä sattuu. Ne on silloin 2002 aikanaan Lipposen toisen hallituksen viime vaiheessa tehty tämä asetus. Miksi tähän on niin, mutta minkä tautta tähän hirttäydytään tähän hommaan nyt sen takia, että kun ei ole mitään pakkoa tässä asiassa eikä kiirettä. On toki moni ihminen tehnyt turhan investoinnin, mutta pitääkö nämä turhat investoinnit tehdä vielä 200 000 taloudessa? Otettaisiin rauhassa aika lisää, sen jälkeen katsottaisiin, mitä kannattaa tehdä, tutkittaisiin asia, eikä aiheutettaisi ihmisille turhia sydämen tykytyksiä. Ministeri Lehtomäki. Puhemies, toivoisin, että edustaja ei moittisi minua sitaatista, jota en ole sanonut. Totesin edustaja Räsäselle, että hänen ehdotuksensa tarkoittaisi sitä, että silloin säädäntö ikään kuin hyväksyisi sen, että omaa tonttia saaliata ja naapurinkin tonttia saaliata. Se on aivan eri asia. Ei tietenkään haja-asutusalueiden ihmiset halua liata ei omaa eikä naapurinkaan tonttia, vaan niin kuin olen todennut, niin uskon, että tavalliset ihmiset maaseudulla ja koko tämä sali, me olemme siitä yhtä mieltä, että askel kerrallaan, ja niin kuin tässäkin on pitkät siirtymäajat, niin ympäristön suojelun tasoa, oman talousvesikaivon turvaamista, vesistöjen suojelua on vietävä eteenpäin 2010-luvulla toisenlaisilla vaatimuksilla kuin 60-luvulla. Ja sen takia, että perustavoitteesta vallitsee laaja yksimielisyys, niin pidän tärkeänä, että meillä näitä säädöksiä kuitenkin on. Ja edustaja Viitamies. Arvoisa puhemies, tämä on yksi esimerkki siitä, millä tavalla hallitus on meille tuonut vaillinaisia, keskeneräisiä, huonosti valmisteltuja esityksiä. Olemme saaneet käsitellä montaa muuta yhtä sekaavaa esitystä, muun muassa postilaki, aselaki, hätäkeskusselonteko ja esimerkiksi yliopistolaki. Kysynkin nyt oikeusministeri Braxilta sitä, että onko tämä ongelma tiedostettu hallituksen sisällä ja onko teidän mielestänne lain valmistelun taso nyt sillä tolalla, millä sen tulisi olla? Oletteko tyytyväinen tähän tilanteeseen, että jatkuvasti eduskunnassa joudutaan tämän asian kanssa tekemisiin, keskeneräisten hallituksen esitysten kanssa tekemisiin? Ja ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies, lainvalmistelun taso on puhuttanut eduskuntaa jo monta vaalikautta. Jos katsotaan, mikä se tilanne on ollut eri vaalikausina, niin nyt on kuitenkin merkittäviä prosesseja, jotka todennäköisesti johtavat siihen, että seuraava hallitus tulee määrittelemään erikseen semmoisen tarkastustoiminnan, joka on nykyistäkin tehokkaampaa, ja sitä oikeusministeriö ajaa. On selvää, että mitä Kotuskin tänään on sanonut kotimaisten kielten tutkimuslaitos siitä, että kielenhuollossa on parantamista ja myös, että riittävän varhaisessa vaiheessa katsotaan myös se, että lait ovat ymmärrettäviä
ja avautuvat kansalaisille riittävällä tavalla. Se on tärkeää ja sen eteen tehdään parhaillaan töitä, mutta mielestäni tämä kysymys ei erityisesti liity nyt käsitteillä olevaan asiaan, vaan on huomattavasti laajempi. Ja täytyy sanoa, että se tila, missä perin tämän paremman säätelyn prosessin, ei ollut erityisen hyvä. Että kyllä tässä on 4 vuotta saatu tehdä töitä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Erkki Virtanen. Ihmisiä kuohuttavat, mutta eivät yllätä. Viranomaisissa raportit vanhustenhoidon tilasta. Vanhuksia ei ulkoiluteta, vaippoja ei vaihdeta ja henkilökuntaresurssien puute panee sitomaan vanhukset vuoteisiin. Mummoja kilpailutetaan ja kärrätään paikasta toiseen. Ministeri Risikko, taas kerran teiltä on kysytty, mitä aiotte tälle asialle tehdä. Taas kerran te olette vastannut, että onhan meillä laatusuositukset, mutta kun kunnat eivät suostu niitä noudattamaan, eihän ne kunnat suostu niitä noudattamaan, kun ei ole kuntia velvoittavaa lakia ja kunnilla ei ole riittävästi rahaa palvelujen järjestämiseen. Ministeri Risikko, te lupasitte vanhusvälikysymyksen yhteydessä, että tuotte tänne eduskuntaan ennen vaaleja lain vanhuspalveluista. Nyt näyttää siltä, että lakia ei ole tulossa. Miksi te nyt olette lykkäämässä tämän lupaamanne lain? Ja sitten vastataan tähän. Arvoisa herra puhemies, oikein hyvä kysymys. Kiitoksia, Erkki Virtanen. Joka tapauksessa teidän kannattaa nyt kuitenkin katsoa se mun vastaukseni sieltä, se välikysymysvastaus. Siellä olen sanonut nimenomaan niin, että ensi kevään aikana tulee luonnos siitä ja se ihan oikeasti pitää paikkansa. Meillä ministeriössä tehdään sitä ihan siis kerta kaikkiaan päivittäin rakennetaan sitä lakia. Se ei ole niitä maailman helpompia lakia, koska sille on myös vastustajia, mutta olen kuitenkin sitä mieltä, että se kannattaa tehdä juuri näistä syistä, mitä mainitsitte. Ja lisäkysymys, edustaja Erkki Virtanen. Me valiokunnassa, että toimikunta, joka tämä on valmistellut, sitä mieltä, että sitä ei tule, mutta jos te nyt olette sitä mieltä, että se tulee, niin hyvä on. Mutta joka tapauksessa me tarvitsemme sen lain, kuten Vasemmistoliiton asiaa koskevassa aloitteessa esitetään, me tarvitsemme lain, jossa oikeus hoivaan kotona laajennetaan hoivatakuuksi, jossa kunnat velvoitetaan nostamaan kotihoidon määrä 20%, jossa säännöllisen kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon mitoitus kirjoitetaan suositusten sijasta lakiin, ja jossa pitkäaikaishoidon asiakkaiden omien käyttövarojen vähimmäismäärä nostetaan 90 eurosta 200 euroon. Jos teillä, ministeri Risikko, on aikataulullisia tai muita ongelmia tämän lain aikaansaamisia teidän virkamielenne vielä enemmän, niin Vasemmistoliiton eduskuntaryhmä ystävällisesti luovuttaa tämän teidän käyttöönne. Oletteko valmiita käyttämään tätä tarjousta hyväksi ja pitämään huolen siitä, että tämä vanhusten kohtuuton kohtelu tässä maassa saadaan loppumaan? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, meillä on erittäin hyviä vanhusten hoitopaikkoja ja sitten meillä on sellaisia, joita pitää kehittää. Ja se on hieno asia, että me ollaan saatu valvonnan kautta esille niitä erittäin hankalia tilanteita ja oltu saatu ne erittäin hyvin luupin alle ja nyt kehittäminen jatkuu. Mutta nyt sitten, kun te sanotte tuosta laista, niin pitää aina muistaa se, että pelkällä lailla me emme nyt ratkaise tätä ongelmaa. Siinä tarvitaan monia muitakin asioita, kuten osaamista, koulutusta, riittävästi väkeä ja niin edelleen. Mainitsitte tuossa lain sisällöstä. Otan mielelläni vastaan teidän kommenttia ja olen niistä kiitollinen, mutta meillä on kyllä hyvä työ siellä meneillänsä ja me arvioimme sitä, mitä siihen tulee. Joitain suosituksen tekstiä nostetaan lain tasolle, mutta ihan kaikkia ei varmastikaan. Ja itse mä olen sitä mieltä näistä mitoituksista, että kun se pitää aina perustua siihen hoitoisuuteen, eli hoidon tarpeeseen, ja on yksilöllistä. Ja pakkaa olla niin, että niistä minimeistä tulee niitä maksimeja, jos ne laitetaan lakiin. Eli pitää arvioida, mitä laitetaan lakiin. Ja lisäkysymys, edustaja Hiltunen. Vanhuspalveluiden kilpailutus voi johtaa mielettömän huonoihin tilanteisiin. Esimerkki kunnasta, jossa vanhusten palveluasuminen kilpailutettiin. Pienet paikalliset palvelukodit hävisivät tämän kilpailun ja voittaja oli
pörssiyhtiö, jolla ei ole paikkakunnalla edes rakennusta, josta vanhukset voisivat saada sen uuden kodin. Vanhukset eivät pystyneet vaikuttamaan siihen, että he voisivat turvallisesti asua kotonaan. Ja nyt tämä yhtiö saa ARAn investointirahaa ja kunnan osuutta investointeihin. Eli säästöjä ei tule kellekään ja vanhukset joutuvat elämään turvattomasti. Ministeri Risikko, hyvä jos se laki tulee, mutta olen kanssanne samaa mieltä, että lailla ei yksin hoideta. Miten saisimme järkeä tähän ihmisläheisten palveluiden kilpailutukseen? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, aivan niin kuin edustaja Hiltunen sanoo, niin tässä meillä on ongelmia ja onpa jopa sellaisia tilanteita, että vanhus joutuu vaihtamaan jopa 10 kertaa aivan siellä viimeisinä vuosina paikkaa. Ja eihän tässä ole mitään tolkkua. Eli se, että näistä meidän kilpailusäännöksistä me ollaan niitä jo helpotettu sillä tavalla, että siellä voidaan jatkaa niitä sopimuksia eikä tarvitse jatkuvasti kilpailuttaa. On yritetty ottaa huomioon sitä, että nämä sosiaali- ja terveydenhuollon erityistilanteet pystytään ottaa huomioon. Mutta nyt sanoisin teille, hyvät edustajat, jotka olette siellä kaupunginhallituksissa ja valtuustoissa, kun te teette niitä sääntöjä kilpailutukselle, koska kunnat voivat ne itse tehdä, että kuinka paljon laatuun painotetaan, niin kannattaa ottaa huomioon ihan yhteisesti sopia siellä kunnassa, että meillä painaa laatu näin paljon ja raha näin paljon. Ja edustaja Lapintie. Herra puhemies, ministeri Risikko, puhutte niin kauniisti, mutta kun käytännössä nämä asiat eivät kuitenkaan etene. Esimerkiksi laitoshoidossa, niin meillähän on hyvin sairaalamaista se hoito, ja Suomessa käytetään lääkkeitä 3 kertaa Tanskaan tai Ruotsiin verrattuna. Eli pahimmillaan siellä vanhainkodessa ihmiset ovat tokkurassa ja sidottuna sänkyyn, ja näitä viimeisimpiä kauhuesimerkkejä on siitä, että pitkäaikaiset avioparit sijoitetaan eri laitoksiin. Eli ei se riitä, että toteatte, että asialle pitäisi tehdä jotain. Teidän velvollisuutenne olisi myös tehdä, ja tässä on nyt ollut yli 3 vuotta aikaa, ja mitä ne ole kuitenkaan tehty. Aiotteko nyt tehdä asialle jotain? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, kyllä meillä on tehty todella paljon, että voin toimittaa teille ihan niitä raportteja, mitä on tehty. Otetaan esimerkiksi tuosta lääkehoidosta. Meillä on ihan esimerkiksi Fimea, meidän lääkehuollon keskus, se on tuottanut esimerkiksi sellaisen listauksen, että mitkä eivät ole yhteen sopivia. Ja sieltä pystyy katsomaan nyt näiden vanhusten lääkehoidosta, että ovatko ne yhteen sopivia ja poistamaan siellä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että lääkehoidon pitää suunnitella sekä lääkäri, mutta myöskin lääkealan asiantuntija yhdessä. Ja näitä tällaisia lääkealan asiantuntijoita, jotka tekee näitä lääkehoidon arviointeja, koulutetaan tällä hetkellä muun muassa Kuopion yliopiston taholta. Monia asioita on tällä hetkellä tekeillä, ja se, että yksi tietysti on tämä lääkehoito, ja myöskin se, että jokaisella vanhuksella oli sitä lääkehoidon suunnitelma, ja sitä myöskin Valvira valvoo. Edustaja Väätäinen. Myös vanhustenhoito on ollut huolenaiheena pitkän aikaa, se oli jo viime kaudella, mutta kun te aloititte toimintanne, arvoisa ministeri, niin sanoitte moneen otteeseen, että vanhustenhuolto täytyy saada kuntoon tällä hallituskaudella. Me ollaan nyt sitten tässä tilanteessa. Te äsken sanoitte, että vanhustenhuoltolaki ei yksin korjaa, vaan sinne tarvitaan osaamista, koulutusta ja riittävästi väkeä. Näihin 3 asiaan ei mihinkään lakia tarvita. Voidaan lisätä koulutusta, voidaan lisätä sitä, että ihmiset osaavat ammattinsa paremmin ja lisätä työntekijöitä vanhustenhuoltoon. Mitä te olette näiden asioiden eteen tehneet? Ministeri Risikko. Herra puhemies, jos katsomme valtionosuuksia näiden 3 vuoden aikana, ja nyt tämä seuraava vuosi, mitä nyt vielä ollaan tässä, niin me ollaan valtionosuuksissa nimenomaan, mehän ei voi korvamerkitä näitä valtionosuuksia, mutta siellä perusteluissa on nimenomaan vanhustenhuolto ja vanhustenhuollon henkilökunnan määrän lisääminen. Koulutuspuolella me ollaan nimenomaan tuotettu niitä koulutussisältöjä ja korostettu sosiaali- ja terveysministeriöstä, että joka ikisessä koulutusammatissa oli missä tahansa sosiaali- ja terveydenhuollossa, sillä koulutusohjelmissa pitää olla sitä vanhustenhuollon, sitä gerontologiaa ja geriatrista hoitotyötä. Ja te nimenomaan psykiatria- ja mielenterveystyön huippuasiantuntijana tiedätte myöskin sen, että meillä on nimenomaan tähän esimerkiksi vanhuspsykiatriaan nyt, kun me erikoislääkärikoulutusta rukkaamme, niin sieltä on tulossa myöskin maininnat. Ja vielä edustaja Erkki Virtanen. Mies, kun te
esitätte velvoitteita kuntien päättäjille, niin asia on kuitenkin niin, että eivät ne kuntien päättäjät ole ilkeitä, eivätkä tietenkään edustajatkaan täällä ole ilkeitä, ettekä tekään ole ilkeä vanhuksille. Mutta kun ei täällä äänestetä siitä, että sidotaanko mummoja vuoteisiin öisin vai ei. Sen sijaan täällä äänestetään veronkevennyksistä ja kuntien voimavaroista, ja ne ratkaisevat sen, että pystyvätkö kunnat oikeasti tuottamaan niitä palveluita vai ei. Sen takia mä kysyn ministeri Kataiselta, että miten te aiotte huolehtia siitä nyt omalta osaltanne tämän vielä jatkuvan kautenne osalta valtiovarainministerinä, että ensi kaudelle voidaan turvata kunnille riittävät valtionosuudet nimenomaan vanhusten huoltoon. Oletteko te valmiita tukemaan ministeri Risikon äsken esittämää näkemystä siitä, että tällaista ikään kuin puolittaista korvamerkintää harrastettaisiin? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, olen ensisijaisesti kiinnostunut hyvinvointipalvelujen rahoituspohjan turvaamista. Siitähän tämä kaikki lähtee. Jos meillä on vahva julkinen talous, niin silloin kaikki tämä, mistä nyt on puhuttu, on huomattavasti helpompaa. Me tarvitsemme tämän kriisin jälkeen, joka siis ei ole vielä ohitse, kasvuhakuista talouspolitiikkaa. Tarvitsemme sellaisia verouudistuksia, jotka luovat jotakin uutta, ihan niin kuin 90-luvun laman jälkeen. Me menetimme silloin paljon, mutta teimme silloin oikeita ratkaisuja, kiitos sen aikaiselle päättäjille, että silloin Suomeen pystyttiin luomaan jotakin uutta. Tuli uusia yrityksiä, tuli kasvuhakuisuutta, syntyi uusia työpaikkoja, ja siitä syntyi suomalainen hyvinvointiyhteiskunnan uusi tuleminen. Tämä on se, joka tietenkin itseäni kiinnostaa, ja uskon, että itse kutakin meistä kiinnostaa kaikkein eniten. Hyvinvointiyhteiskunta on niin vahva, kun se hoitaa parhaimmalla tavalla heikoimpansa. Ja tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Kallis. Herra puhemies, olemme kuulleet, että jätevesilainsäädäntö on hunningolla. Ministeri Risikko sanoo vanhustenhoidosta yhdestä asiasta, että ei mitään tolkkua. Valtiovarainministeri sanoi, että jos meillä on vahva julkinen talous, niin silloin asiat ovat kunnossa. Meillä on vahva julkinen talous, jos meillä on vahva yksityinen talous. Ja se tarkoittaa sitä, että yrityksillä pitää olla kilpailukykyä. Olen tänä päivänä tavannut eri alojen yrittäjiä. Ne ovat kaikki huolestuneita energiaveroesityksestä, joka on eduskunnassa. Kaikki ovat huolestuneita siitä. Ei saisi käydä niin kuin jätevesiasiassa, että se tuottaa ongelmia. Nimittäin energiavero, jos se toteutuu tuossa muodossa, niin kilpailukykymme heikkenee. Tulee työttömyyttä ja julkinen sektori heikkenee. Kysyn, onko rohkeutta tehdä niitä korjauksia, mitä elinkeinoelämä tänä ja yritty? Ja vastaukseen ministeri Katainen. Puhemies, tähän lakiesitykseen ei tehdä muutoksia sen takia, että energiaverot nousevat sen takia, että työllistämisen ja työn tekemisen verotusta on laskettu. Kun kysytään elinkeinoelämältä, työllistäviltä yrityksiltä, niin yleensä vastaus on se, että palkkaverotus on kaikkein keskeisin, pienemmillä yrittäjillä osinkoverotus on kaikkein keskeisin asia, ja sitten suurimmilla teollisuusyrityksillä totta kai tulee muutkin tekijät, kuten esimerkiksi osaaminen, energian saatavuus, energian hinta. Ja siihen tämä hallitus on erityisesti tehnyt eurooppalaista ja maailmanlaajuisesti ottaen varsin merkittäviä ratkaisuja. Ydinvoimaratkaisu, merkittävä uusiutuva energian paketti. Ja tämä muodostaa sen kilpailukyvyn. Kukaan ei varmasti tykkää verojen korotuksista, eikä niitä kukaan kiusallaan tee. Yhteiskunta tarvitsee verotuloja hyvinvointiyhteiskunnan vahvistamiseksi, ja täytyy valita, mitä verottaa. Tämä hallitus on valinnut, että me emme verota työllistämistä, enkä työntekijöitä niin paljon, mutta kulutusta kylläkin. Ja lisäkysymys, edustaja Kallis. Arvoisa herra puhemies, on aivan oikein, että pitää verottaa oikeita asioita, ja esimerkiksi makeisveron ottaminen, tai makeisvero on ihan hyvä, ja hyvä, että otitte sen. Mutta nyt te yrititte niin kuin puhua koulutuksesta ja kaikesta muusta, kun ydinkysymys tällä hetkellä on se, että suomalaisen teollisuuden kilpailukyky häviää ruotsalaisen kilpailijaan nähden huomattavasti.
ja miksi me emme voisi antaa Suomen teollisuudelle niitä etuja, mitä Ruotsin valtio antaa Ruotsin teollisuudelle, jotta se pärjäisi? Vastatkaa vain siihen kysymykseen. Ministeri Katainen. Puhemies, jos katsomme Ruotsin energian hintaa ja sitten katsomme Ruotsin ja Suomen veroja, niin totta on se, että Suomessa energiaverot ovat suuremmat, mutta hinta edelleenkin, kokonaishinta, vaikka teollisuudelle on edullisempi. Ja sitä ei, se ero ei ainakaan ole suuri, mutta muistelen, että vielä joku hetki sitten se oli jonkun verran edullisempi, mutta ero ei ole kovin suuri. Mutta siitä huolimatta meidän pitää katsoa kilpailukykyä kokonaisuutena. Energiasektori on yksi, mutta se ei ole lähestulkoonkaan koko kilpailukyky selittävä tekijä. Koko muu verosektori on vähintäänkin yhtä merkittävä, jollei merkittävämpi. Jos te kysytte vaikkapa teollisuudelta, mikä vero on kaikkein tärkein teollisuuden intressissä, niin yleensä vastaavat, että palkkaverotuksen tulevaisuus on kaikkein tärkein. No sitten riippuen yrityksen toimialasta, sen koosta, niin sitten tulee osinkoverotus, tulee muut kysymykseen aivan yhtä lailla, että energiaverotus, eihän näitä veroja kukaan mielellään korota, mutta jostakin pitää rahaa kerätä, ja me olemme todellakin tehneet sen valinnan, että työllistämisen ja työn tekemisen veroa on laskettu ja välillistä veroa nostettu. Ja edustaja Heinäluoma. Kyllä tämä edustaja Kalliksen kysymys oli harvinaisen oikeutettu. Nimittäin iso kysymys on, että miten tämä meidän avoin sektori, siis teollisuus, joka tuo ne vientitulot, niin miten se pärjää tässä kilpailussa. Ja nyt tosiasia on, että tämä energiaveroratkaisu, jonka hallitus teki tämmöisenä hätäratkaisuna korvatakseen tämän Kelamaksun poiston, jonka ministeri Katainen yksipuolisesti päätti edes informoimaan tästä muuta hallitusta, niin se on aiheuttamassa tilanteen, joka lyö lisää rasitusta tänne meidän hyvinvoinnille tärkeän vientiteollisuuden toimintaedellytyksiin. Ja siinä ero Ruotsiin on erittäin merkittävä, koska Ruotsissa energiasäästösopimuksella voi vapautua tästä energiaverorasituksesta. Ja nyt täytyykin kysyä, että onko hallitus huomannut, mitä tässä on tapahtumassa, että tavallaan tapahtuu tämmöinen suljetun ja avoimen sektorin välinen tulonsiirto, jossa me rasitetaan lisää sitä viennin osaa, joka on välttämätön meidän tuloille. Eikö tämä kannattaisi vielä kerran miettiä uusiksi, jotta meillä on niitä vientituloja? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies. Me siis poistimme työllistämisveron, joka oli Kelamaksu, ja sen korvaaminen energiaverolla ei ollut mikään hätäratkaisu, vaan se oli tietoinen ratkaisu. Se oli tietoinen elvytystoimen exit-ratkaisu. Me markkinoille ja koko ympäröivään yhteiskuntaan välitimme viestin, että me helpotamme syvän laman aikana työllistämistä poistamalla ihmisen työllistämiseen suoraan liittyvän maksun, mutta tulemme kompensoimaan verotulomenetyksen korottamalla sitten muita välillisiä veroja. Ja teimme sen itse asiassa aika elegantilla tavalla, että vero porrastetaan ympäristöominaisuuksien mukaan. Ja tämä toimii, tämä on uudenlainen innovaatio. Siitä ollaan hyvin kiinnostuneita kansainvälisesti tällä hetkellä. Ja samassa yhteydessä vielä muutimme sitten polttonesteverotuksen, eli polttoaineverotuksen ympäristöporrasteiseksi. Eli tämä tässä oli ajatuksena, ei se mikään hätäratkaisu ollut, vaan tietoinen valinta työllistämisen veroa alaspäin, jotta työpaikkoja on paljon ja kulutumisen veroa sitten vähän ylös. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Ahonen. Arvoisa herra puhemies. Poliisin antamien maksamattomien sakkojen muuntaminen vankeusrangaistukseksi poistettiin tämän vaalikauden alkupuolella. Pelkäsimme lain käsittelyn aikana, että se voi johtaa kielteisiin seuraamuksiin ja edellytimme, että oikeusministeri antaa eduskunnalle ja etenkin lakivaliokunnalle selvityksen lain vaikutuksista. Tällaista selvitystä emme ole saaneet. Julkisuudessa on kerrottu, että poliisille ilmoitettujen myymälänäpistysten ja varkauksien määrä on vuoden 2007 syyskuusta vuoden 2009 syyskuun kasvanut yli 20%. Lasten suorittamat pienet näpistykset ovat samaan aikaan tosin vähentyneet. Varkaudet ovat näin ollen aikuisten taparikollisten tekemiä. Tällaisilla henkilöillä ei ole omaisuutta eikä säännöllisiä tuloja. He voivat huoletta tehdä pikkurikoksia, kun sakkoja ei voida ulosmitata eikä niitä muuteta vankeusrangaistukseksi. Kysyisin oikeusministeriltä, onko ministerin mielestä aihetta epäillä, että rikosten määrän lisääntyminen on yhteydessä muuntorangaistuksen poistoon? Jos näin on, mihin toimenpiteisiin ministeri aikoo ryhtyä tilanteen korjaamiseksi? Ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies, muuntorangaistusta ei ole poistettu. Toisin kuin
Muissa Pohjoismaissa Suomessa on yhä sakon muuntorangaistus. Ja kun kysyjä puhui koko ajan varkauksista, niin varkauksissa ei voi missään tilanteessa tulla semmoinen tilanne, että saa tuomioksi sakkoja eikä sitä sen jälkeen muunneta. Varkauksissa saa usein rangaistuksena vankeusrangaistuksen. Jos selviää sakoilla, niin joka tapauksessa sakot ovat niin suuria, että jos niitä ei maksa, eikä niitä ulosottokaan saa, niin ne muunnetaan. Meillä tänä päivänäkin istuu vankilassa, niin kuin kysyjä hyvin tietää, noin 200 vankia sakon muunnoista. Edustaja Aune, lisäkysymys. Arvoisa herra puhemies, kauppojen aukiolojen vapauttaminen ja lisääntynyt rikollisuus ovat johtaneet siihen, että myymälähenkilökunta tuntee todella turvattomuutta. Yöllä auki olevissa liikkeissä saattaa olla vain yksi työntekijä, joka ei voi tehdä muuta kuin hälyttää poliisit paikalle ja odotella virkavaltaa varkaan luikkiessa pakoon. Mihin toimenpiteisiin hallitus on ajatellut ryhtyä, että myymälähenkilökunnan turvallisuus taattaisiin ja varkaiden kiinnijäämisriski olisi todellinen uhka rikosta suunnittelevalle henkilölle? Ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies, lakivaliokunta, jonka jäsen olette, on juuri, ja kiitos siitä, yksimielisesti hyväksynyt hallituksen esityksen, että lievässäkin pahoinpitelytilanteissa, siis kaikissa jatkossa, kaikissa väkivaltatilanteissa, työpaikkaväkivalta, kun se kohdistuu työntekijän asiakkaan osaltaan yleisen syytteen alainen. Tämä on merkittävä tuore uudistus, jonka lakivaliokunta on viime viikolla oikeusministeriön esityksestä lisännyt. Sen lisäksi esityksessä esitutkinnasta, pakkokeinosta ja poliisilaista on merkittäviä uudistuksia, joissa poliisilaki, joka kuuluu ministeri Holmlundille, liittyy ne uudistukset, jotka ovat rikoksen ennaltaehkäisyyn. Ja siltäkin osin laki on erittäin moderni ja hyvä ja antaa poliisille mahdollisuuksia ennaltaehkäistä rikoksia nykyistäkin paremmin. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Edustaja Akaan-Penttilä. Homeongelmasta. Rakennuksissa on aika paljon homeongelmia ja julkisten tietojen mukaan ainakin yhden referenssin perusteella sanotaan, että 800 000 suomalaista kärsii näistä homeongelmista. Niitä on viime aikoina erityisesti todettu julkisissa rakennuksissa, kouluissa, päiväkodeissa ja sairaaloissa. Ja on laskettu, että ainakin nämä aiheuttavat 200 miljoonaa kuluja, todennäköisesti jopa paljon enemmänkin. Ympäristöministeriöhän on erilaisia projekteja tehnyt, kosteus- ja hometalkoita ja muuta vastaavaa. Ja rakentajien, kiinteistöomistajien osaamista on todettu, että sitä pitäisi parantaa. Mutta siltä minä kysyisin teiltä nyt joko ympäristöministeriltä tai VT-pääministeriltä, että miten te aiotte suhtautua tähän ongelmaan, koska tämä on aika kauan Suomessa ollut samantasoinen ongelma ja täälläkin monta kertaa käsitelty asia. Ja vastaus ministeri Lehtomäki. Arvoisa puhemies, ihan niin kuin kysyjä mainitsikin, niin juuri sen takia, että tämä on ongelmaltaan tämän mittaluokan ongelma, niin olemme lanseeranneet nämä kosteus- ja hometalkoot, jonka kautta pyritään sitten entistä parempiin ja tehokkaampiin toimenpiteisiin niin kuin ainakin uusien vaurioiden syntymisen osalta ja vanhojen korjauksen osalta. Ja niin kuin mainitsitte, niin esimerkiksi tämä koulutus on ihan eri asia, se uuden rakentaminen kuin mitä vanhan peruskorjaussa, sen takia vanhan korjaukseen pitää myös koulutusta suunnata entistä enemmän. Parhaillaan on valmistelussa energiatehokkuusmääräysten edelleen kiristäminen, ja tämä on tietysti yksi aivan keskeinen elementti siinä, ja tiedän, että siihen on esitetty huolia, ettei vaan aiheuteta tätä pulloefektiä sitten näissä taloissa, että kun energiatehokkuus menee eteenpäin, niin myöskin kosteusongelmat sitten tiivistyvät. Lisäkysymys. Mitenköhän tämä homma tosiaan, arvon valtioneuvoston jäsenet, pysäytetään? Nimittäin noin 20 vuotta, neljännesvuosisata tätä on pyörinyt Suomessa. Ja käytännössä lienee niin, että noin 1% tai vähän sen alle vuosittain sairastuu näistä altistuneista ihmisistä pysyvästi, joko keuhkosairauksiin tai allergisiin nuhiin tai vastaavaan. Kyllä tässä täytyy jotain uutta tehdä, jotta tämä asia menisi oikealle raiteelle. Onko niin, että näitä rakennusmääräyksiä ei noudateta, rakennetaanko edelleen virheellisesti vai mikä taustaseikka tässä on pielessä? Mä pyytäisin, että tähän ihan vakavasti nyt vastattaisiin. Vai onko niin, että pitää tehdä jotain uutta, mitä tähän mennessä ei ole vielä tehty? Ja ministeri Risikko. Herra puhemies, mä vastaan nyt omalta kantiltani tähän, koska niin kuin mainitsitte, niin 70-luvun rakennuksissa, joita on hyvin paljon terveyskeskuksia, sairaaloita, päiväkotia, joissa tätä ongelmaa on ja aiheuttaa tosi paljon ongelmia, niin niitähän on tutkittu. Meillä on
Työterveyslaitos, joka on tehnyt ansiokasta tutkimusta ja ohjeistanut näitä laitoksia, mutta myöskin meillä on yhteistyö nyt asuntoministeriön ja sitten myöskin Työterveyslaitoksen välillä. Pohditaan näitä rakennusohjeita, että tuleeko niihin nyt jotain tarkennuksia sitten tehdä, mutta tähän on pistetty paljon rahaa, mutta täytyy myöntää, että paljon enemmänkin vielä pitää tulevaisuudessa, jotta nämä saadaan haltuun. Ja sitten myöskin se näiden sairauksia diagnostisointi, mitä siitä aiheutuu, siinäkin menee aika paljon, että me saadaan ihan näitä tarkkoja diagnostisointikeinoja, esimerkiksi vasta-ainetutkimuksia. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Sitten joudun käyttämään vähän nopeampaa tahtia, eli yksi kysymys ja yksi vastaus. Siirrytään sitten aina seuraavaan kysyjään. Nyt edustaja Alanko-Kahiluoto. Sosiaali- ja terveysministeriön johdolla valmisteltiin vuosi sitten Suomen ensimmäinen romanipoliittinen ohjelma. Tämä on aivan erinomainen asia, koska romaniväestöstä edelleen suuri osa syrjäytyy eri tavoin valtaväestön palveluista. Esimerkiksi esiopetusikäisistä lapsista ainoastaan 2% osallistuu maksuttomaan esiopetukseen, kun taas valtaväestön kohdalla tämä luku on lähes 100%. Nyt on vuosi kulunut tämän romanipoliittisen ohjelman valmistumisesta, mutta asia ei silti vieläkään ole viety hallitukseen periaatepäätökseksi. Kysynkin asianomaiselta ministeriltä, että koska tämä tapahtuu, koska romanipoliittinen ohjelma tulee käsittelyyn. Ministeri Risikko. Herra puhemies, todellakin romanipoliittinen ohjelma on tehty ja se on hieno asia, koska siinä on monet ministeriöt ollut mukana ja Pekka Haavisto, joka on romanipoliittisen neuvottelukunnan ansiokas puheenjohtaja, niin on tehnyt suuren työn siinä sen asian eteen ja yhdessä tietysti näiden ministeriöiden kanssa. Kun kysytte, että miten periaatepäätös jaksaa, niin se on juuri ollut eilen oman johtoryhmäni päätettävissä ja olen sille antanut siunauksen mennä eteenpäin, eli me yritämme saada sitä itsenäisyyspäivän jälkeiselle viikolle valtioneuvoston istuntoon. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Riksdagsledamot Blomqvist. Värderade herr talman, de familjerättsliga rättegångarna som tyvärr allt för ofta följer på en skilsmässa kostar staten tiotals miljoner årligen, fick vi höra igår i en undersökning som publicerades. Jag skulle vilja gärna höra justitieministerns syn på det att om en medling, en obligatorisk medling skulle vara skäl att införa en sådan i sådana här fall. Arvoisa herra puhemies, yhä useampi avioliitto päättyy valitettavasti avioeroon. Moni avioero johtaa jopa vuosia kestävään jälkipuintiin, kun joudutaan oikeusteitse hakemaan ratkaisuja muun muassa lasten huoltoasumista, elatusta ja tapaamisoikeutta koskeviin asioihin. Eilen julkaistun tutkimuksen mukaan nämä perheoikeudelliset oikeusjutut aiheuttavat valtiolle kymmenien miljoonien kustannukset, puhumattakaan siitä, mitkä henkiset kärsimykset kaikki mukana olevat osapuolet joutuvat kestämään. Kysynkin oikeusministerin käsitystä siitä, olisiko tarpeen tehdä avioliittolain jo tuntemaan perheasioiden sovittelumenettelyn pakolliseksi, ensisijaiseksi tavaksi sopia perheasioista avioero- tai avoero-tilanteissa. Ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies, tämä on erittäin tärkeä asia, siksi tämä hallitus onkin nyt vuoden alusta 4 käräjäoikeudella aloittaa niin sanotun Norjan mallin, no follow-mallin kokeilun, jossa näissä vaikeissa huoltajuusriidoissa käytetäänkin sovittelua apuna. Siellä on myös tuomarin lisäksi sovitteluapuna psykologi tai muuten näiden asioihin ja lapsen etuun erikoistunut ulkopuolinen ammattilainen. Ja kun uskomme, että tämä kokeilu tuottaa hyviä tuloksia, niin tavoite on, että se laajenee koko maahan. Ja tältä osin siis tavoite on hyvin samankaltainen, mitä kysyjä esitti. Mutta sitten jos ajatellaan pakollista sovittelua kaikissa tilanteissa, niin sen edellytys tietysti on, että ensin pitää olla joka paikassa, joka kunnassa vapaaehtoisesti, jos haluaa apua, niin se apu pitää saada. Semmoinen tilanne, jossa vapaaehtoisesti, kun pariskunta haluaa apua, niin sitä ei saada, mutta sitten viime hetkellä, kun tilanne on jo aivan tulehtunut, niin pakotetaan johonkin näennäiskonsultaatioon, niin sehän ei lapsen etua auta. Joten uskon, että hallitus on valinnut oikean tien. Ja seuraavaan kysymykseen edustaja Pentti Oinonen. Ministerit Wallin, Stubb ja Brax ovat ottaneet tiedotusvälineissä innokkaasti kantaa homokeskusteluun. Useilla televisiokanavalla esitetään videota, jossa ministerit esiintyvät puheen yhden näkökulman puolesta. On huomioon arvoista, että parhaillaan edellä mainitun televisiokampanjan kanssa ovat käynnissä seurakuntavaalit.
Myös kirkolliskokous parhaillaan on koolla. Videokampanjan ajoitus on erikoinen, ja tästä herääkin kysymys videon valtakunnallisen levityksen perimmäisistä motiiveista, varsinkin kun videolla esiintyy istuvan hallituksen ministeriä mielipiteitään esittämässä. Kysynkin suoraan ministeri Wallinilta, johon myös videolla esiintyvä ministeri Brax voi vastata. Onko teidän tarkoituksenanne vaikuttaa seurakuntavaalien tulokseen ja kirkolliskokouksen päätöksiin tällä videolla? Kysyisin myös, onko ministereillä tietoa, kuka rahoittaa tämän televisiokampanjan? Ministeri Wallin. Arvoisa puhemies, itse en esiinny tällä videolla, jokainen varmaan vastaa itse omasta puolestaan. Itse olin kyllä osallistunut tähän keskusteluun ja osallistun siihen nimenomaan ihmisoikeusnäkökulmasta. Ja se kuuluu taas kaikille vastuullisille henkilöille tässä yhteiskunnassa. Ministeri Brax. Herra puhemies, on selvää, että oikeusministeri esiintyy useilla foorumeilla, jossa ihmisoikeuksia edistetään. Ja on myös tunnettua, että olen aktiivinen kirkon jäsen ja siinä roolissa, mutta en oikeusministerinä osallistun parhaillaan myös käynnissä oleviin kirkkovaalien keskusteluihin. Olen muun muassa ollut pitkään evankelis-luterilaisen kirkon ihmisoikeusryhmän puheenjohtaja, mutta erosin näistä kaikista kirkon luottamustehtävistä siinä vaiheessa, kun minusta tuli ministeri. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Kyselytunti on päättynyt.